tasoitukset, kun peli lähtee liikkeelle. Gaana uransa 3. maaottelussa kentälle. Saksalle paikka! Siinä on Müllerille paikka, mutta tällä kertaa maaliruisku. Se oli sitten Mario Gomezilta ja Draxlerilta vahvasti pedattu tilanne. Gomez on keskellä vapaana ja levitteleekin käsiä. Müller asettelee pari kertaa, menettää viime hetkellä tukijalkansa alta tasapainon. Ja näin ollen tilanne raukeatte siinä. Pallon pelaa. Draxler jälleen aktiivisesti hakee palloa, saa jalkansa vapaaksi, kääntää, nyt on Mario Gomezilla tilaa. Varmasti saattoi olla, että Mario Gomez edellistä tilanteesta juhlisti Atletico Nicola melkoisella voiton taksilla. Giroud, Griezmann, lähde kunnolla, mutta nyt nähdään Ranskan paras maalipaikkaa. Pogba, Giroud, Griezmann, Neuer, Tori. Hyvä hyökkäys kuitenkin. Giroud on ollut hankala, vaan muutaman kerran on Draxlerilla pallo jäänyt jalkaan liian pitkäksi aikaa ja nopea hyökkää mahdollisuus on mennyt. Toki kun lyhyt hyökkäyskin toimii, edelleen apina roikkuu Gomezi harteilla maajoukkueessa, mutta lähellä Thomas Müller. Katsokaa tätä syöttöä ja ihailkaa. Maaginen. Griezmann jättää uudestaan Juventuksen tähdelle. Martial. Yleisö on aivan kiimassa, kun Martial saa pallon joka kerran. Ja nyt on Anthony Martial on tässä yrittänyt ja Giroud pääsee nautiskelemaan tästä esityöstä. Olipahan nätti maata. Voidaan tehdä tuollaisenkin harautuksen, niin sen jälkeen Rooman puolustaja on pulassa. Tässä vielä ihana esityö Martialilta. Gitter menee täysin vipuun ja sen jälkeen Giroud saa korjata hedelmät siitä vitosen viivan tuntumasta ja lukemat 1-0. Todellinen pukukoppi maali puoliajalle Didier Deschampsin Le Bleulle. Giroud, uran. Pallo on koskettu Pogba, jälleen hyvä syöttö Griezmannille. Griezmann! Hyvä oli Griezmannin keskitys ja siellä on Oliver Giroud aiheuttamassa päävaivaa Saksan puolustukselle. Todella hieno hyökkäys Ranskalta. Tulee valmistautuminen peliin ehkä vähän pieleen. No nyt tulee Müller kääntää. Pallo mahdollisesti maalin edustalla Gitter. Avautuipa yllättävän helposti Saksalle, hyvä paikka. Koscielny venyttää parhaimpaansa, Gomez odottaa siinä ja jälleen olisi Super Mario halunnut pallon keskustassa, mutta Matthias Gitter, poika maajoukkueesta lähtien, alle 18-vuotiaasta saakka, nousua systemaattisesti ylöspäin. Tämä olisi ollut kyllä yksi tämän kauden maaotteluosuma. Hienoimpia maaotteluosumia kategoriaan ehdottomasti kuuluva maali, jos pusku olisi Giroudilta mennyt tolppien väliin. Ottanut laisinkaan. Saksalla jo 4 vaihtoa tehty. Matuidi, Pogba päättää Pogba ja Pogba. Juventuksen keskentämies näkee tilaisuutensa koittaneen ja sieltä lähtee tykki, mutta vain Sihti on liian heikko. Kaikki muu lähes kohdillaan, mutta Neuer. Ja tasaista on isojen jalkapallomaiden välillä. Tulee Griezmann, Matuidi, hänellä on hyvä vasen jalka ja onnekkaasti pallon. Koman ensimmäinen 1-1 tilanne, Rüdiger vastassa. Sinne tullaan kuitenkin triplaamaankin Koman, mutta niin vain laidataan, pääsee vapaaksi. Elokkaamuksia nähdään lisää. Tässä vielä Komanin vahva tulee. Mustafi voi kyllä huokaittaa helpotukselta. Hän tuo hänen purkunsa suoraan Pogban jalkoihin. Ja Pogba kyllä veivalee Gundoganille. Gundogan pelaa Thomas Müllerille, joka on ollut tällä jaksolla aika pimennossa, mutta yleensä silloin se verkko on heilunut tämän miehen jalassa, kun hän on enää puoli tuntia hiljaa. Näin, siinä nyt tulee jälleen Thomas Mülleria parhaimmillaan. Periksi antamaton, loistava jalkapalloilija, niittaa tolppaan. Se oli parista sentistä kiinni, vielä sisälle päin. Olipa mainio suoritus. Thomas Müller.
pelin merkeissä, jos sateet ovat laantuneet. Joten sellaista yöllä vielä luvassa, olkaa mukana! Ja nainen Tigresin mies! Gignac toinen osuma palloon! Hän näyttää, että Ranska on lyömässä hallitse maailmanmestarin! Kingsley Coman ja katsokaa tätä Blaise Matuidin keskitystä! Hummels aroo tyhjää hiuksillaan! Pallo menee hänen ylitse ja Gignac! Jos Giroud on hyvä pelaaja, sitä on myös André-Pierre Gignac! Maalit Meksikossa eivät ole sattumaa. Todella nätti maali Ranskalle. Kova päänakka. Gignac vauhtiin. Squadra Mustafi vastassa. Vielä toinen osuma, niin sitten aletaan puhua jo todellista comebackista.